Thank you.
Kyllä,
Ah, ja, la differenza.
Tämä on vähän erikoista. Ja
Huono. Hopla! Come è? Lì non si piste a No, non sei in Jos se ostanut vaikka kuinka paljon, mutta kun ei kerran.
Mä en pistää mut sekaan, vaan antaa mun keppisaa. Näitä pitää heittää näitä. Mä menen sen tuohon. Annaa se Oikea kulma vaan. Kyllä. No,
Tuona, tytöllä.
tytöllä. Ei mitään. Juuri kovalla polvilla.
Grazie.